Mä vaan niin nautin tämmötteestä näin. Asuntoutta se olisi pehmeä istuskello ja lämmintä. Ja... Nohan täälläkin lämmin. Teepäätä päällä istuskelen nuotskilla. Ja... Tämmönen voittaa niin menneen tullen tämmötteet, niin kuin joku keskustan baari illat. Eikä me rahakaan niin paljon. Tänne vaan ajelet ja polttelet puita nuotiolla ja istuskelet siinä ja kattelet notskia. Ja... Siinä on tulossa itselle makkaraa ja tietysti Oskulle, Kerolle ja Laikallekin. Kyllä tää puskaparkkeilu on vaan niin mahtavaa hommaa, ettei mitään järkeä. Joskus nuorempana, joku 10 vuotta sitten, niin mulla oli semmoinen mielikuva näihin asuntoautoihin ja vaunuihin, niin ettei jumalauta tuu ikinä mulle tämmösiä. No, minkä mä nyt teen? No, aika nuori karavaanari. Onko nyt 6 vuotta ollut? Ensimmäisenä oli 2 vaunua, sitten on ollut jo 3 autoa. Tää on vaan niin mahtavaa, kun pääset ihan mihinkä tahansa. Ei tarvi katsoa mitään yöpymispaikkoja hotelleja maksaa eikä mitään. Sitten kun rupeaa väsyttämään, niin katot vaan jonkun kivan paikan, minkä tiedät, tai katot kartta, puskaparkkikartasta. Niin... Ei löydä niinku sanoja edes näin hienolle paikalle. Ja vielä kun autossa on saunatelta, jos en olisi pystyttänyt tänään tuohon noin, mutta... Ei jaksanut pimeänä ruveta pystyttämään. Tämmösiin kuviin.